Oletko koskaan miettinyt viinipulloa avatessasi, että mistä se korkki siihen tulee? Meillä on sulle vastaus, sillä me löydettiin täältä Etelä-Espanjasta läheltä Castellaren kylää tämmöisiä korkkipuita. Eli täältähän ne korkit tosiaan tulee ja ne tehdään näistä puiden kuorissa, niin kuin kuorista. Näitä puita, jos te katsotte ympärille, niin näitä on tosiaan riisuttu tuonne muutaman metrin korkeudelle asti. Eli ne kerää sitä ainesta ja sitten se puu ei siitä kuole, vaan se kasvattaa sitten uutta. Ja oliks niin, että se puu on aika pitkäikäinenkin? Joo, että se on semmoinen, olikohan se 25-vuotias tai jotain, kun siitä ensimmäisen kerran kuoritaan sitä korkkia talteen ja sitten 16 vuoden välein sitä voi kerätä uudelleen ja 150-250-vuotiaaksi suurin piirtein tää elää tää puu. No, aika mielenkiintoinen tapa tämäkin. Ja tietenkin, koska olemme ne tammelat, niin täytyy mainita, että se on siis korkkitammi tämä puu, eikä korkkipuu. Just näin. Hieno puu. On se. Siellä näkyy vähän lehtiäkin, että nämä ei ole kuolleita kyllä, vaikka vähän näyttää on aika kuivaa vissiin ollut. Tosiaan tässä on aita välissä. Tää on niin kuin jonkun korkkipelto, missä se kasvattaa tätä puuta. Tää on ihan elinkeinotoimintaa. Ja taitaa olla maailman suurin korkintuottajamaa olla Portugal, josta juuri tultiin, mutta runsaasti sitä toki täälläkin Espanjassa kerätään. Kyllä. Aloja on aidattu ja siellä näytti olevan paljon noita bambeja, kun me ajeltiin tuosta ohi. Kyllä.